Eläköityminen ja ihmissuhteet. Kun me jäädään eläkkeelle, niin siinä kohtaa monella tulee yllätyksenä se, että ne ihmissuhteet myöskin monesti menee jollakin tavalla uusiksi. Varsinkin jos on ollut hirveän työorientoitunut ja siellä myöskin ne sun sosiaaliset ympyrät on ollut siellä työkuvioissa, niin sitten kun me jäädään sieltä työelämästä pois, niin aika useille käy niin, että ne pikkuhiljaa ikään kuin kuihtuu ne ihmissuhteet, mitkä oli siellä töissä. Ja se on aika luonnollinen prosessi, koska ihminen myöskin luonnollisesti irtautuu siitä työstä ja me tarvitaan se aika. Niin aika monelle se on myöskin tarkoittaa käytännössä irtautumista niistä työihmisistä. Sitten parisuhde. Se monesti kokee melkoisen transformaation tässä kohtaa. On erilaisia skenaarioita. Se, että puoliso on jo esimerkiksi jäänyt eläkkeelle ja toinen jää sitten myöhemmin, niin siinä sen eläköityneen ja edelleen työssä käyvän ihmisen semmoinen balanssi löytää se, että hyväksyä se, että eletään erilaista elämää. Se toinen käy siellä töissä, sillä on siellä ne ihmiset, se tekee se energia ja fokus on siellä työelämässä. Sitten toinen on siellä jää eläkkeelle, joko mahdollisesti saattaa kaivata sitä toista ja sen toisen läsnäoloa ja odottaa, kun se tulee sieltä töistä kotiin ja toinen tulee väsyneenä ja ei jaksaisi välttämättä esimerkiksi enää kommunikoida siinä kohtaa niin kuin se toinen siellä kotona odottanut haluaisi. Niin nämä on sellaisia kohtia, missä sitä parisuhdetta joutuu punnitsemaan ja hyväksyä se, että se toisen elämä on toisenlaista ja toisen elämä toisenlaista ja saada niistä sellainen jotenkin ehkä balanssi ja kommunikaatio on tietenkin valtavan tärkeä. Että millä tavalla se eläköitynyt rakentaa sitä omaa elämää, koska lopputuleman kaikessa on kiinni aina meistä itsestämme, että me voidaan olla hyviä puolisoita tai mitä vaan, niin aina on kyse siitä, että miten sä haluat elää ja minkälainen se sun tapa elää on. Niin siinä joutuu ikään kuin tekemään kompromisseja. Ja se on monelle haastava kohta. Sitten toinen vaihtoehto on myöskin se, että kun jäädään molemmat eläkkeelle, niin sitten te oottekin yhtäkkiä molemmat siellä kotona. Te olette ensin luonut teidän työurat, kasvattanut lapset, sitten jäädään kotiin ja ollaan siellä ehkä vähän, että kukas tämä tyyppi oikein onkaan ja mitä te ootte pariskuntana tällä hetkellä. Niin niissä käydään aika suuri murros ja on siis paljon apua tarjolla siihen, mikä kannattaa ehdottomasti ottaa vastaan ja hyväksyä se muutos. Se on tosi tärkeää. Ja sitten myöskin lähtee rakentamaan niitä uusia sosiaalisia ympyröitä. Eli sen mukaan, mikä sua kiinnostaa tällä hetkellä, jos olet käynyt sen ikään kuin muutosprosessin siihen ja ymmärrät, että kuka sä oot, mitä sä haluat elämältä, niin löytää ne uudet ihmiset. Sulla on kaikki maailman mahdollisuus luoda täysin uudenlaiset sosiaaliset kuviot, löytää ne ihmiset, jotka tukee sitä, kuka sä oot tänä päivänä. Mutta se vaatii tietoisuutta ja ryhtymistä myöskin siihen. Me ihmiset kuitenkin, vaikka osa on kovinkin introvertteja, niin jollakin tavalla mun mielestä ollaan laumaeläimiä ja kaivataan
ympärillemme ihmisiä, jotka tukee, kannustaa, on ehkä palvelee sitä, kuka sä oot tällä hetkellä. Niin se voi olla ihan mitä vaan ja se voi merkitä eri ihmisille eri asioita, mutta mä suosittelisin myöskin sitä, että käy vähän niin kuin elämän historiaa taaksepäin. Että onko siellä mahdollisesti sellaisia ihmisiä, joita sä oot jäänyt kaipaamaan, kenen sä voisit ehkä uudelleen ottaa yhteyttä. Semmoisia ihmisiä, jotka on ollut sulle jollakin tavalla merkityksellisiä, niin voisitteko te ehkä löytää toisenne uudelleen? Se on aika ihanaa, kun vaikka jotkut nuoruusaikojen ystävät löytää toisensa tuossa elämänvaiheessa uudelleen. Niin nämä on semmoisia tosi merkityksellisiä asioita, mitä käydään siinä eläköityessä. Ihan joka ikinen käy niitä läpi. Ja se monesti yllättää, koska se on niin itseisarvo, että kun me ollaan siellä työelämässä, niin meillä on niitä ihmisiä ympärillä, monilla siis kyllästymisen asti. Ja sitten kun jäädään sinne kotiin ja sinne uudenlaiseen elämänvaiheeseen ja vapauteen, niin sitten tämä kaikki rakennetaan alusta ja uudelleen. Niin niitä on hyvä pohdiskella rehellisesti ja miettiä, kuka sä oot tällä hetkellä, mitä sä edustat, minkälaisia ne ihmiset on, jotka tukisi sitä sun olemista. Onko ne ihmiset, ketä sun elämässä tällä hetkellä on, niin kannustaako ne sua, tukeeko ne sua vai vetääkö ne sua ehkä alaspäin? Onko sulla elämässä sellaisia niin kutsuttuja energiasyöppöjä, jotka enemmän vie sun energiaa kuin millään lailla lisää sitä? Niin näitä on hyvä pohdiskella ja tähän on olemassa monenlaisia erilaisia harjoituksia. Mun nimi on Satu Valero ja mä oon ratkaisukeskeinen hyvinvointivalmentaja ja mä vedän teidän eläköityneiden naisten kanssa erilaisia prosesseja sekä yksilövalmennuksena että tuollaisina ihan lähikoulutuspäivinä. Niin jos kokee, että haluaa syvällisemmin uppoutua näihin aiheisiin, niin tuolta verkkosivuilta löytyy koulutuspäivät ja sitten jos haluaa ihan tällaista yksilöllistä ohjausta, niin sitä on myöskin saatavilla.